Hae Savonia ammattikorkeakouluun ja löydä oma tiesi ammattilaiseksi. No niin, tervetuloa jälleen KuPS Media Cornerit spekuloimaan. Vieraana tänään maalitykki Ilja Venäläinen ja kohteena tulevan perjantain peli KuPS Ilves. Hieno pipo ja hieno verkkatakki. Kysyn heti, mitä tarkoittaa Liikkuva Kuopio? Kerro lyhyesti. Liikkuva Kuopio on meidän Kuopion kaupungin liikuntapaikkojen uuden brändi-ilmeen mukaan juttu. Kannattaa mennä katsomaan meidän nettisivut. Sieltä näkee kaikki Kuopion liikuntapaikat. Ja uusia liikuntapaikkoja. Ja uusia liikuntapaikkoja on tulossa. Lippumäkeen tulee aika iso halli. Kerro siitä nopeasti. No, Lippumäkeen tulee tietysti jalkapallo ympäristössä, kun ollaan, niin uusi ylipainohalli parantaa nyt meidän talviharjoitteluolosuhteellisesti jalkapallossa ja myöskin muiden lajien osalta. Erittäin hyvä kaivattu uudistus tähän kaupunkiin jo monen vuoden. No niin, eli kun tähän tulee lumi, niin sitten meiltä löytyy tarpeeksi paikka päästä talvellakin reenaamaan. No kyllä, näin. Se on ihan hyvä asia sekin. Joo, no kerropa, mitä tekee Ilja Venäläinen nykyään? Työhommia, mitä muuta? No työhommia joo, tosiaan tässä kaupungilla on liikuntapalvelusuunnittelijana ja näihin rakennushankkeisiin suuri osa ajasta päivällä kuluu. Ja iltaisin sitten tuolla futiskentän reunalla junnuja koutsaamassa ja toki sitten innokkaasti kannustamassa myös täällä katsomassa aina, kun KuPS pelaa. No kaikkia tietysti kiinnostaa, että vieläkö verkko taipuu, kun Ilja laittaa palloa maalia kohden, missä pelaat ja tuleeko maaleja? No Pupassa on nyt pelannut siitä asti, kun silloin 2013 pisti niin sanotusti ammattilaisura pakettiin. Siellä nyt useampi vuosi ja välillä pallo osuu maaliin ja välillä ei, että sinällään mikään ei ole muuttunut. Eli maaliiva nyt ei kuitenkaan hukkunut ei vielä. Ei totaalisesti, mutta reenessä ei oikein kerki käymään, niin se vähän vaikuttaa. Joo. No ennen kuin mennään itse asiaan, niin vielä vähän tämmöistä siviilimpa asiaa. Muikkupusku, joskus olet kuullut tämmöisen käsitteen. Kuva tulee nyt siitä tuohon ruudulle, niin nyt kerro nyt, että mikä tämä juttu, mikä on muikkupusku? No muikkupuskuhan on äärimmäisen tehokas tapa hämätä vastustajaa sille, että laittaa kädet tuohon suoraan vartalon myötäisesti näin ja näyttää muikulta ja sitten vaan nyökkää palmaaliin. Se on semmoinen ei niin jalostettu versio kuuluisesta koopran näpystä, jota myös on joskus aikana ainakin Peter Sampo tuonut esille. No niin, aitoa savolaista futistermistöä tähän. Sitten käydään vielä läpi. Sä teit paljon maaleja urallasi ja nyt tykität niitä vielä Pupassa. Olit armoitettu maalitykki, kuten edelleen. Monesti kiisteltiin siitä, että kannattaako juosta tuohon etutolpalle, kun keskitys tulee, vaan uhrata kaveria ja itse panna pallo maaliin. Nyt kokeneena hyökkäinä, kerro nuorille tuleville maalitykeille, että kannattaako siihen etutolpalle juosta? Tästä on tosiaan keskusteltu paljon ja aina ollaan ollut tästäkin eri mieltä, mutta maalin tekeminen pääsääntöisesti tapahtuu takatolpalla. Jos haluat tehdä maaleja, niin juokset takatolpalla. Toki se on tilanne sidonnainen. Jos pystytään laittamaan matalaa keskitystä eteen, niin se pitää pystyä lukemaan. Tärkeimpänä ehkä näen sen, ettei juokse vaan johonkin. Ettei juokse ainakaan se maali ohi, koska sieltä on tosi hankala tehdä maalia. Tilan tekeminen on totta kai sit eri asia ja ne on sitten taktisia juttuja. Mutta jos maali haluaa tehdä, niin etutolpalta tehdään vähemmän kuin takatolpalta. Tilastollinen fakta. Eli sen takia sä huusit mulle, että juokse etutolpalle. Mähän juoksen, kun mä kuvittelin, että mä teen siitä maalin. Sitten mä katsoin, että pallo meni yli ja sä laitoit se maali, olit kädet pystyssä. No tää on varmaan nyt se taustasta no, tässä. Niin. Aina pitää löytää se pelikaveri, joka on valmis juoksemaan siihen etutolpalle. Kiitos, kiitos. Hei, sit itse asiaa. KuPS Ilves perjantaina 18.30 tässä. Panokset on kovat. Mitkä fiilikset ottelusta? Jännittyneet. Ei auta muu sanoa. Itse tosiaan 80-luvulta asti KuPSissa ollut mukana ja koskaan ei ole mestaruustamppailussa oltu näin loppuvaiheessa mukana sinä aikana. Ja nyt on kaikki omissa käsissä. Ilves siinä taistelee samoista asioista ja kotipeli ja voittoahan tässä nyt on niin kuin pakko luottaa ja uskoa ja toivoa. Ja sitten mahtavasti paana auki kohti mitalikahvia. Joo, eli jopa kultamitalikahvia. Kyllä, eli tämän pelin jälkeenhän on vielä pelejä. Mitään ei lopullisesti ratkea tässä, mutta tässä haetaan jo hyviä asetelmia viimeisiin peleihin. Kummassakin joukkueessa kuumia pelaajia meiltä. Luettele muutama. No kyllähän tietysti jos suoraan lähtee miettimään, niin Atso on ollut ihan valtavassa vireessä loppukaudella. Tietysti viime pelissä tuli vaihtoon, mutta oletaan, että se on vaan taktinen veto ja Ilvestä vastaan, niin on vauhtia taas vaikka kuinka paljon. Immi pelannut todella hyvä vuoden ja löytänyt ehkä vireet. Tietysti Pete pitää nostaa aina esille, että on
valtava rauhoittava vaikutus ja sitten yllätyksellisyys, missä pystytään vielä pelejä ratkomaan, kun todennäköisesti peli ei kuitenkaan tule olemaan mitään hurlumheitä, vaan enemmän vähän tarkkaan. Eli veikkaat, että tässä jo vähän hieman taktikoidaan. Tapakkohan se on varmaan. Panokset on tietysti kovat, että kyllä se auttamatta vähän vaikuttaa. Tietysti kupsipelitapa tällä kaudella on perustunut semmoiseen aktiiviseen, aggressiiviseen pelaamiseen, että mä uskon, että siitä lähdetään tinkimään. Mutta totta kai toi panos tuo sitten pikkusen. Ilves ehkä enemmän puolustusorientoitunut joukkue. Vaikuttaa varmaan vähän siihenkin, että minkälaiset asetelmat siinä on. Kups ehkä pitää palloa, Ilves ottaa vasta iskuilla paikkoja. Ja Hilander huutaa sitten siellä Ilveksen maalilla sen, minkä kerkiä, mutta... No niin, no se, luotetaan siihen, että se ei auta tällä kertaa. Se ääni varmaan tullaan kuulemaan. Veikka, että kaikuu ympäri kallan vettä. Eli jos Ilveksestä otetaan niitä kuumia pelaajia, Hila nyt on varmasti kokemuksessa turvin jo niistä yksi, joka johtaa joukkuetta, mutta entä muita? No Alamyllymäki tietysti on semmoinen, mitä on itsekin pelejä, kun on seurannut, niin on kiinnittänyt huomioon. Että on potentiaalinen tulevaisuuden maajoukkue pelaaja, ammattilainen, taitava. Laukoma erityisesti erikoistilanteessa tosi vaarallinen. Siihen kannattaa kyllä niin kuin tarkasti ottaa kupsi miettiä, että miten saadaan Alamyllymäki pimennettyä. Muuten niin kyllä se tietysti tuo puolustusosasto on heillä vahva ollut ja luota siihen, että tavallaan Hila siellä sitä johtaa ja hänen niin kuin rooli on iso ja se muu linja sitten kuuntelee mitä Hila huuttaa. Että jos ei kuuntele, niin sitten ne kuuntelee sitä entistä enemmän mitä se huuttaa. Ääni ei varmastikaan hiljaa. Joo, eli televisiosta ei tarvitse ääntä ainakaan laittaa kovemmalle. Kuuluu varmasti. No, kävit tuossa jo äsken vähän pelin kuviota läpi. Eli odotat peliä tai pelin juonta semmoista, että kupsi kontrolloi, Ilves ehkä hieman enemmän puolustaa, iskee vastaan, vai onko no, näin? Tämä on oma ennakkoajatus siitä pelistä. Tietysti ihan kausi on jo suhteellisen pitkä ja monta peliä nähnyt tietysti kupsin pelit käytännössä kaikki ja Ilveksinkin pelejä jonkun verran, niin kyllä se niinku näin voisi olettaa menevän, mutta tietysti tässä oletan, että tietysti Ilvekselläkin on joku yllätysjyvänä ehkä vielä visi-jallulla siellä sitten mielessä, että miten tätä voitaisiin muuttaa. Mutta tuo on se perusasetelma ja odota hyvää peliä kyllä joka tapauksessa. No niin, eli nyt on pelin juonikin käyty jo läpi. Nyt vielä se lopputulema, se viimeiseltä sivulta löytyvä loppuratkaisu. Jos kysyisin, että veikkaat lopputulosta, niin uskallatko veikata? Ja jos tiedät vielä maalin tekijätkin, niin nekin saat kertoa tähän. Perusajatus aina itsellä on ollut, että kupsipeleistä ei veikata. Sitä voi sitten kuitenkin, siinä on jännitystä ihan riittävästi ilman veikkauksiakin. Mutta tietysti nyt kun kysyit, niin joku mielipidehän tässä on sanottava. Ja aina jos ei oikein tiedä, niin sitten voi vaan sanoa, että ei ole kovin hyvä asiantuntija. Veikkaa, että 2-0 kups voittaa kuitenkin peliä. Maalin tekijät, niin Ats tekee toisen ja Pete toisen. Ihan hyvä veikkaus. Ja tähän loppuun vielä, nähdäänkö armoitettu muolitykki Ilja Venäläinen katsomassa perjantaina myös? Totta kai nähdään. Ja Markkasen Jussin kanssa ollaan tulossa, että varmasti asiantunteva raatio paikalla. No niin, siitä löytyy Mama ja Ilja, kun on katsomassa, niin asiantuntemusta ainakin löytyy. Ei muuta kuin perjantaina nähdään 18.30 kups Ilves. Mediakorneri kiittää. Kiitoksia. Kiitos. Jalkapallo on aina ollut iso osa elämääni ja pelikentillä unelmistani on tullut totta. Jalkapalloilijan peliura ei kuitenkaan kestä ikuisesti. Pelaamisen ohella panostan tulevaisuuteeni opiskelemalla. Savoniassa ymmärretään yksilön tarpeita, joten urheilun ja opiskelun yhdistäminen sujuu vaivattomasti ja pystyn antamaan itsestäni 100% niin kentällä kuin koulussakin. Olen Ella Vanhanen ja opiskelen Savoniassa restonomiksi. Kiitos Savonian, voin panostaa fudikseen myös täysillä. Hae Savonia ammattikorkeakouluun ja löydä oma tiesi ammattilaiseksi.